Hyvää päivää kaikki Inderesin seuraajat. Käydään tänään ihan nopea flappitaulun läpi sijoituskoulun tämän päivän aihe, eli osakkeen tuotto-odotuksesta, mitä se tarkoittaa. Ja erityisen tärkeänä, tämä on yksinkertainen, mutta tärkeä ymmärtää tämäkin aihe, että mitä enemmän osakkeesta maksatte, niin lähtökohtaisesti sitä heikompi on teidän tuotto-odotus. Tämä viittaan, me toisessa päivänä käydettiin Reveniossa vähennä puolelle, mikä ihmetytti ihmisiä, ja tänään sitten taas kotipizzassa. Ja ihmisiä ihmetytti hirveästi, että onko nämä nyt yhdessä päivässä muuttunut huonommiksi nämä firmat? Ei. Kyse ei ole siitä, vaan, kuten tässä kohta selitellään, oletetaan, huom, oletus, mutta nämä on aina osakesijoittamisessahan on lähtökohtaisesti oletuksia ja valistuneita arvioita ja ennusteita. Sehän tästä lajista tekee niin kiehtovan. Otetaan tähän aikaperiodiksi 3 vuotta, eli tässä on nykyaika, T+3, 3 vuoden päästä. Sitten, oletetaan, että meillä on osake tai yhtiö A, ja me oletetaan, että 3 vuoden päästä se osakkeen realistinen arvo voisi olla about noin 30 euroa. Tämä voi olla siis mikä vaan osake X pörssissä. Oletetaan, että on realistista sen nykytuloskasvulla, EPSin kehityksellä, eli osakekohtaisen tuloksen kehityksellä, että 3 vuoden päästä se osake voisi maksaa 30 euroa. Okei, no sitten mennään tähän nykypäivään. Oletetaan, että pörssissä se osake tänään sitten käytössä kauppaa, sanotaan 15 eurolla. No aika siistiä. Te mietitte, että okei, no tämä on nyt 15 euroa, 3 vuoden päästä on realistista, ei pilvilinnaa, vaan on realistista odottaa, että se voisi maksaa 30 euroa. Se voi jo tapahtua vaikka just sen takia, että tulos kasvaa. No, teidän tuotto on semmin lupaava. 3 vuodessa teidän tuottohan on 100%. Mä pahoittelen mun vasenkätisen käsialaa, mutta toivottavasti näkyy sinne. Eli 100% tuotto noin 3 vuodessa. Se tekee joku noin 25% per vuosi. Se on aika siepa tuotto. Keskimäärin historiallisesti markkinathan ovat tuottaneet noin 7-8% inflaation jälkeen vuosittain. Eli siis taas aika kovakin verrattuna siihen. Okei. No, nyt tätä on aika helppo lähteä veivaamaan. Et sen sijaan, että oletetaan, että olette tosi nirsoja, että venaatte seuraavaa niin kutsuttua dippiä. Ja te maksattekin siitä osakkeesta vaan 10 euroa. No teidän tuotto-odotus itse asiassa kasvaa aika massiivisesti, koska nytten se on jo 200%. Se tekee 3 vuodessa noin 45-44% per vuosi, eli ihan järtävän kovaa tuottoa, jos siihen pääsette. Mutta mitä esim. Nyt kotipizzana Revenion kanssa moni ihmetteli meidän analyysissä, niin se tilanne alkaa näyttää, tämä nyt on tosiaan eri esimerkki, mutta se periaatteessa alkaa näyttää vähän tältä, että jengi ei enää maksa näitä vähäisiä hintoja, vaan sen sijaan hyvin korkeita. Nimittäin tämä nyt on tosi tylsä, mutta jos te maksatte tästä nyt 30 euroa, se on 3 vuoden päästä 30 euroa, mikä on tuotto-odotus, se on helppo, se on 0%. Siihen vielä inflaatio päällä, niin teidän todellinen ostovoima heikkenee. Eli te saatte 3 vuoden päästä juhannuksena paljon vähemmän makkaraa, hipster-lehtikaalia ja olutta kuin tänä päivänä te saisitte. Eli tässä tämä tarkoittaa. Eli esimerkiksi tänään meiltä tuli kotipizzasta, että käännyttiin vähän puolelle. Meidän näkemys siitä yhtiöstä ei ole muuttunut juuri mihinkään. Ihan snadisti analyytikko laski ennusteita. Mutta osakkeen hinta on noussut korkeammalle. Ja koska analyytikon näkemys yhtiöstä ei ole muuttunut, mutta se osake on noussut, tuotto-odotus on laskenut, ja silloin automaattisesti siirrytään vähän puolelle. Ja se vähennäkään ei tarkoita mitään radikaalia, että täytyy kaikki myydä ja lähteä jonnekin kivealle piiloon, vaan että ehkä kannattaa keventää. Se on yleinen suositus, ei mikään henkilökohtainen. Sama juttu tämän Revenion kanssa. Revenio on edelleen yhtä laadukas ja yhtä potentiaalinen yhtiö kuin ennen. Ihan vähän himmattiin lähivuosien ennusteita, mutta onhan siellä totta kai se ventika ja ehkä mahdollisesti ihosyöpälaitteenkin potentiaali edelleen. Mutta siihen osakkeeseen on ladattu jo tänä päivänä tosi paljon niitä odotuksia, jolloin se tuotto riski ei enää olekaan niin hirveän houkutteleva. Ainakaan nyt 12 kuukauden säteellä, mikä Indere silloin näiden tavoitehintojen aika. Eli tämä dynamiikka on hyvä ymmärtää, kun me välillä, no saatiin kritiikkiä, että veivaillaan näitä suosituksia. Kyse ei ole veivailusta, vaan yksi siitä, että osakkeiden hinnat muuttuu ja siinä pitää itse pysyä kanssa mukana. Kun se osakkeen hinta menee liikaa ylöspäin suhteessa siihen, mitä voisi lähivuosin sillä tuottoa odottaa, niin totta kai silloin käännytään lähtökohtaisesti vähennä puolelle. Jos se nousee todella paljon, niin sitten jopa myy puolelle.
Ja sama pätee toisinpäin, kun se laskee, niin sitten ollaankin siellä lisää tai jopa osta puolella. Tämä on hyvä ymmärtää, nimittäin varsinkin nousukaudella näyttää, että monille ihmisille tulee sellainen luulo, että se osakkeen tuotto on vakio aina. Ei. Mitä myöhemmin te tuutte kekkereihin mukaan, sitä enemmän siellä on kaikki herkut syöty ja juomat juotu, teille jää vähemmän, teille jää kovempi riski omaan käteen. Eli näistä ei kantsi tinkiä liikaa. Käykää lukea itse teksti inderes.fi, tässä löytyy taas linkki. Saa heittää sijoituskouluun idiksiä, jos tulee jotain kysyttävää, jos tämä teksti herättää kysymyksiä, niin antakaa ihmeessä vaan feedbackia. Kiitos kaikille, me ollaan saanut tosi paljon hyvää palautetta näistä. Toivottavasti autetaan teitäkin tekemään parempia sijoituksia. Omasta puolestani alan vähän lämmittelee juhannustunnelmia. Itse olen huomenna lomalla, eli toivotan kaikille oikein kivaa juhannusta. Täällä alkaa kohta tuparit täällä paikan päällä. Saatetaan vielä muutamalla videolla tulla kuitenkin linjoille. Ei siinä. Olkaa tarkkoja teidän tuotto-odotusten kanssa, älkää ottako liikaa riskiä. Hyvä. Toivotan kaikille hyvää juhannusta.